Mentoroinnissa on monesti kyse siitä, että löydät optimaaliset olosuhteet ja voit asiaasi ja aktorisi kanssa käsitellä sellaisessa ympäristössä, joka ehkä liittyy siihen aiheeseen. Esimerkiksi vaikka täällä Saimaalla. Tänään on kyllä tuulista, mutta hienot olosuhteet monesti saavat ajatukset virkoamaan ja teillä syntyy oikein hieno vuorovaikutus eli dialogi keskenänne. Ja vaikka sitten tämmönen lenkki täällä Saimaalla voi olla se, joka aukaisee ajatukset ja johtaa hyvään ja parempaan vuorovaikutukseen kuin jossain muissa olosuhteissa. No moi, mä oon Anne. Me kaikki tarvitaan elämässä kavereita ja ystäviä. Parhaimmillaan mentorointi on yhteistä matkan taittamista. Sen parhaimman kaverin, ystävän kanssa. Ja mentorointi on vähän niin kuin tämä pelastusrengas. Monesti elämässä tulee niitä asioita, joita haluaa luottamuksellisesti jakaa toisen kanssa. Ja silloin me tarvitaan just sitä pelastusrengasta. Mentorista sä voit saada ihan myöskin elinikäisen ystävän. Mentorin kanssa taitat yhteistä matkaa, te teette yhteiset tavoitteet, te tsekkaatte niitä asioita, jotka kullakin on sulle tärkeitä. Ja mentori voi parhaimmillaan auttaa ja pelastaa sut jonkun ehkä ihan konkreetin asian tiimoilta. Mä luotan mentorointiin, luota säkin.